Matka on se tärkein, ei päämäärä. Ei tarvii heti laittaa mitään vitun kameraa päälle, saatana. Mihin tää vie meidät? Hyvää päivää. Oi vittu, mä menen piiloon. Mitä hemmettiä sä teet? Kesken tätä polkua tultiin tänne vaihtaa vaatteet. Ihan vitu liian isomesta. Niin. Joni! Okei, hei, nyt on varmaan mennyt jo 20 sekuntia. Kippis tällä reissulle ja adios. Pahoittelut heti tähän videon alkuun. Nuorella oli vähän amatööri ja kuvasi jotkut klipit täysin pystyasennassa. Huomenta. Vähän aamupalaa nokkaa ja sitten ei muuta kuin menoks. Sano Annie Lennox, vai mikä se oli? En vieläkään muista. No niin, kello on tosiaan aika lailla 8. Hyvää huomenta Fuengirolla. Mä en oo yhtään valmistautunut kyllä tuohon liftaukseen, mutta eiköhän tästä kun pikkuhiljaa herää, niin energiat nousee. Kohti Renfeä. Vähän pölyinen peili, mut ei muuta kuin let's go. Reissu lähtee. Nyt on golden hour. Mitä äijä? Malagas ollaan. Aamupalat messissä. Reissu alkaa. Reissu alkaa. Tääkin vittu meinas myöhästyä tosta junasta, niin hyvä, että kerkisit. Pientä aamupalaa tähän. Malaga Central. Good weather. Little bit cold. Äijälle on massi. No, Ei ne saa tietää. Nyt me ei lähdetä mihinkään sit. Joo, eli ajatus olisi ollut se, että me oltais aluksi liftattu täältä Malagasta suoraan Kanadaan. Ja mulla oli semmonen idea, että me oltais otettu bussi tästä Malagasta ja menty bussilta tänne Malagan toiselle puolelle. Ja sitten dyykattu sieltä roskiksesta pahvia ja tussia ja kirjoitettu siihen vaikka Nerha ja menty Nerhasta sitten Kanadaan päin. Mutta meillä tuli hyvä idea Noelin kautta, eli me otettiin BlaBlaCar. Me kokeiltiin sitä. Ja se onnistui. Meillä on semmonen 34-vuotias äijä nyt meidän kuskina. Se maksaa 14 €, eli 7 € per naama. Ja tällä kyydillä me päästään suoraan Granadaan keskustaan. Se kyyti lähtee 11 aikaa. Eli meillä on tässä vielä parisen tuntia aikaa tehdä ihan mitä me halutaan. Nyt seuraavaksi saa nähdä, että mitä lähdetään tekemään, mutta lähdetään tekemään jotain. Eli mitkä fiilikset äijällä on nyt tästä? Ihan hyvä. Nähtiin sateenkaari jo tänään, auringon nousu nähty. Ollaan täällä Malagassa. Täällä on oikeesti ihan hyvä keli, että pääsee ihan hupparille liikenteeseen, ei tarvitse vielä takkia ainakaan pitää. Ja tosiaan BlaBlaCar, niin kiinnostaa kyllä minkälainen reissu se on. Et vähän niinku liftausta, mutta vähän helpompi. Et siellä on vaan joku äijä, joka sattumoisin ajaa Granadaan päin, niin se sopii meille. Et päästään halvalla ja nopeasti sinne minne pitääkin. Ja katsotaan sitten, jos löytyisi joku liftauschanssi sit sieltä sinne Orgivaan, niin alku on hyvä. Very nice, very nice. Äijä, kuvaa tää. Näytän niille. Cosmic Kitchen sponssaa. Sponaa meitä please. Aika nätti. Kato matchaa vähän tonne noin ja Antti Blue Studios. Tästä tulee ihan pikun säätä. Tämän takia me myöhästytään. Me oltiin just tasois ja nyt meidän pitää odottaa 30-72 sekuntia. Nyt otetaan kiinni! Otetaan kiinni 20 sekuntia! Okei, hei, nyt on varmaan mennyt jo 20 sekuntia. Okei, ja meille saa nyt lahjoittaa rahaa, että me voidaan ostaa semmoista matkakuvauskalustoa. Mä en estele yhtään, jos joku haluukin kysyä mun tilinumeroa. Niin Noel, minkä biisin sä kysyt ensimmäisenä tois kuskilta, että se laittais soimaan? Mikä vittu se oli? Se oli se... Kanta tyymää, hei, popa pei, Tento, chacalo, checa mompalo. Itte danta, Tompelando, timadula. Oh my god. Mitkä fiilikset? No vitu hyvä. Älä kiroja. Anteeksi. Ei oo mun tapasta. Antonio, se on lähtenyt hakemaan jotain toista poitsua Aeropuertolta eli lentokentältä. Ja me nyt kiitettiin tänne ihan turhaa periaatteessa. Voidaan käydä kusella, voidaan käydä hakemassa syötävää tai juotavaa. Otetaan iisisti, vähän niinku nautitaankin tästä hetkestä, eikä ole aina kiire joka paikkaan. Onks sulla rahaa? Pari rahaa.
Ei vittu, ei vittu. Anna please lisää. Please. Ei tää riitä mihinkään. Nyt on reput laskettu maahan. Äijä, mitä? Aamulla kuitenkin liikenteessä. Haluatko kokeilla? Kokeilkaa. Haluatko kokeilla? Kokeilkaa. Ei tolleen. Hyi saatana. Noin. Noel on joutunut poliisin kanssa ongelmiin. Mitä äijä on täällä kyttien kanssa ongelmissa? Oi niin, jäätiin kiinni. Äijä on tulos. Missä me ollaan? Tossa. Ja se äijä on tuolla. Eli sillä menee about 10 minuuttia. Täällä ollaan, Repsolil oottaa, en mä tiedä, mutta valo päässä nostaa. Samalla tavalla, samalla kalavalla, muulla kalavalla. Joo, olemme päässeet kyytiin, auton kyytiin. Täällä ollaan matkalla kohti Granadaa. Ollaan ihan pilves. Näköjään pilvet vähän alhaalla täällä vuorilla. Ihan tunnelmallista. Meikä pystyy vaan vittu vääntää tähän köytset housuun ja kukaan ei huomas mitä ajusteet on. Niin, sulla on ne aikuisvaivat mukana. Totta kai. Tää äijä on fiksu. Joo, olemme jossain Granadassa. Vähän väsytti tossa autossa loppumatkasta ja nyt mulla on hirveä kusihätä ja nälkä, joten me lähdetään etsiä jotain safkaa ja vessaa. Ja tää äijä jätti meidät itse asiassa helvetin hyvää paikkaa. Täällä on tämmönen kauppakeskus, niin mennään vähän kattelee löytyykö täältä meille tarvittavia Aineksia. Matkalla. Pitäisikö shoppaa kaikki rahat ja dokaa kaikki rahat ja pistää kaikki haisee? Mennään pelaamaan meidän rahat ja... Me hommataan hotellihuone. Niin mitä me hommataan? Hotellihuone ja vitosti huumeita? Ei huumeita. En mä niin sanonut. Mä sanoin, että me hommataan teltta ja me hommataan kavereita. Kenen kanssa voi mennä sinne telttaan? Vaikka tällä ajalla löytyisi yksi vessa. Joo, mulle vessa nyt heti täältä. Meidän jätkälle löytynyt vihdoin Aseos. Vittu, että on muuten isot vessat. Täällä ollaan varmaan Etelä-Espanjan isoimmassa ostoskeskuksessa. Täällä on vähän joulushopailu vissiin meneillään. Sieltä se sankari saapui. Oliko hieno vessa? Siis toi on kuin jostain Roomaa aikaisesta kaupungista toi vessa. Ihan jäätävän kokoinen tommonen hieno. Halli tonne menee vaikka toi, että... Niin menee. Sitten on semmoset niinku 300 metriä korkeat ovet ja kaikki jotain marmoria. Nyt pitäis niinku etsiä täältä ensimmäisenä A. syötävää, toisena matkalaturi ja sitten vielä C. pala pahvia ja dyykata jostain roskiksista. Sitten vielä yksi tussi, millä kirjoitetaan, että matka jatkuu kohti Orgivaa. Kirjoitetaan se vaan O-R-I-G-A-V-A. Oliko se noin? Orgivaa. Äsken oli hirveä metästys, että missä ne vessat on ja täällä on jo toinen. Tää on ihan vitulia isomesta. Powerbankki hoidettu. Aika tyyriin olonen 30 tämmöisestä, mutta ei nyt ole muutakaan vaihtoehtoa eikä ei jaksa aikaa kuluttaa. Joo, Noel on nyt vääntämässä ihan helvetinmoista paskaa tuolla vessassa ja mä venaan sitä täällä. Lähdettiin ulos vähän syömään, juomaa. Mä otin kahvi. Siellä löytyy vähän eväitä. Seuraava etappi lähtee tästä helvettiin, kun ollaan syöty suunnitelmien muutosta. Ja kun ollaan vähän pois tuolta Granadan keskustasta, niin ajateltiin lähteä tästä. Tuossa on puolen tunnin kävelymatkan päässä bussipysäkki. Sillä pääsee suoraan meidän destinationiin eli Orgivaan. Joo, ja sitten se, että täällä on vettä sataa ja on ihan perkeleen kylmä, niin ei viittis seistä tuossa tien reunassa, kun ei koskaan tiedä, siinä voi mennä parikin tuntia, että saa kyydin. Ja sitten se, että tulee pimeätä, niin olisi ihan kiva saada se oma nukkuma-beissi löydetty ennen pimeän tuloa, niin se on kans yksi. Mutta tää vesisode natsaa. Kippis tällä reissulle ja adios. Tos menee vittu älykkönen armeija, meidän pitää mennä sinne. Mennään Sporan kyytiin, mennään armeijaan, mennään sieltä vittu nukkumaan. Directo, correcto, directo. Ahora tenemos 30 minutos hasta que el autobús se vaya. No tenemos que correr. 45 minutos. 45 minutos, sí. Entonces no tenemos mucha prisa. Jollain täällä ei mene hyvin. Tos on Rudi! Joni! Vaitsi! Missä oot ollut? Vittu mä olin äsken vittu ihan jossain muualla. Ja oisko sun lainaa parikymää? Hei. Ei mä... Äijä, please!
Muistat silloin 2012, kun mä lainasin sulle 2 euroa? Täällä haisee kananmuna. Piaru. Kananmuna piaru. Tiedätte sitä mitä? Se on Kostan kuriset tässä. Ja nyt me tehdään kurisi juttuja tänne. Mihin tää vie meidät? Ei vittu juokse saatana! Mulla tippuu kaikki vittu taskuista saatana. Sytkärikin lens saatana. Vittu! Sä jää kiinni. Tää. Hei, Veno! Aurinko! Täällä melkein paistaa aurinko. Täällä tulee lämmin, täällä on oikeesti lämmin. Mitä on vittu? Tällä on vuoristosairaus. Äsken täällä satoi vettä ja oli kylmää ja nyt mulla on hiki. Ja täällä on lämmin ja tuolla näkyy, että vähän aurinko paistaa. Alkaa niinku tulee pirtsakampi olo, kuten eräistä huomaa. Oikeesti vahattuu jalkaa. Valittaa Alvariinsa. Weakness. Jos joku sanoo oikeesti luota muhun, niin älä ikin luota siihen äijään. Laita nyt se kännykkä sinne taskuun. Laita nyt se kännykkä sinne taskuun. Saatiin juuri tuon kaupan työntekijältä tuosta tietoa, että bussiasema on ihan tuolla hetken kuluttua edessäpäin. Näin on. Noel hoitaa. Noel hoitaa. Toi Desa on joku, en mä tiedä, melkein 10 minuuttia myöhässä. Onko se toi? Ai tää? Niin. No ei vitus. Se oli joku minibussi. Joo. Ja täällä on kunnon tämmönen nuorisojoukko meidän edessämme hengaamassa. Joo, mitäs nyt sit? No nyt päästiin vihdoin bussiin. Tyypillisen Espanjan tapaan se oli 15 minuuttia myöhässä. Vähän panikoitiin, että ollaanko me oikealla pysäkillä edes. Onneksi jäätiin oottamaan. Tunti 15 minuuttia dösäs ja sit ollaan perillä. Mitäs sanoit? Ai mulla on huono puhelin vai? Kyllä. Mä oon paljon parempi puhelin kuin sulla. Mä mietin just juttua, mutta mä en nyt muista sitä juttua enää. Täällä ollaan. Bombastic side. Itse asiassa nyt on akkuakin. Ei se näy koko. Tää pitäis olla silleen, että meidän päät on niinku tässä. On heti parempi. Tiedän nyt tossa, mä en usko, että näkyy silläkään. Nyt aloitetaan tämmönen bussipodcasti, mikä on nyt fiilikset tästä kerran kokonaisuudessaan, että reissun alusta niin tähän pisteeseen. Mitä on sun mielestä? Mitä on mennyt? No, sanotaanko näin, että en mä tässä nyt oo kummosemmin miettinyt mitään. Tää on hyvin mennyt. Joo, eikä muuta. Onko jotain muita kysymyksiä? Monta kilometriä on tästä kuuluu? No, oisko joku 300 000? Hyvä veikkaus. 200... Mä sanoisin, että 296. 276 400. Mä katon. Mä voitan tän. Bombastic side eye. Aurinko. Mitä? Aurinko. Mennään sinne missä ollaan. Toista on tähdet ja kuu. Äijä sun pitää hommaa iPhone. Nyt niinku aurinko paistaa. Mammutitkin päässyt ulos tänne. Se baarin nimikin oli mammut. Niin tarkoittaako se niinku espanjaksi mammutti? Et mammutit on asunut täällä. Niin. Joskus 10 000 vuotta sitten, vai milloin ne kuoli suku? Mikä vitu drooni täällä lähti kävelemään? Rudi just kertoo, että täällä löytyy alligaattoreita. Ei vaan haikoja pingviinejä. Mietin, että me ollaan nyt oikeesti niinku reissun päällä. Niin, mut aina se reissun päällä oleminen ei välttämättä ole se siistiä juttu. Välillä ne, mitäs vittua mun piti sanoa? Pelkästään se reissun päällä oleminen ei ole se tärkeä juttu. Mikäs se sit on? On kiva niin, että siitä jää semmosia vitun paskoja muista. Kyllä se reissun päällä oleminen ei ole se kiehtovin ja tärkein juttu siinä reissaamisessa. Pelkästään. Myöskin ne muistot on niitä tärkeimpiä juttuja sitten jälkikäteen. Me kiivetään toi. Ei kiivetä. Tietysti mikä on matkalla tuli taivaassa. Power bangado. Alkaa tulee vähän korkeutta näihin maisemiin. Alkaa tulee vähän korkeutta mun muun. Ota päikkärit, mene nukkumaan. Okei, pikkuhiljaa. Tää on pikkuhiljaa perillä. Me ollaan vähän väsyneitä ja meillä on vähän väsynyttä juttu ollut tässä koko matka, niin haluaisin vaan ilmoittaa, että noin syö banaania ja vittu tää on hyvää. Älkää kiroile, meillä on jo kiroilusääntö, se on syntiä. Ai niin. Enää 10 kilsaa. No niin, nyt ollaan päästy Orgivaan. Täällä on ihan lepposa meininki. Aika rauhallista. Näkyy vähän kaiken näköistä porukkaa, jotka täällä kulkee. Et täällä nyt on enemmän semmonen hippimeininki ylipäätään, kun on toi Euroopan yksi suurimmista hippikommuuneista tässä ihan vieressä. Poistumme Orgivasta ja seuraava etappi on kiivetä tonne aika korkealle.
Alkaa vähän hämärtyä jo pikkuhiljaa, et meillä on kyllä vielä jonkunmoinen matka ennen kuin saadaan oikeasti riipparit laitettua jonnekin. En tiedä, mulla on vähän semmoinen tyhjä siinä. Tässä on iltapäiväfiilikset. Jalat ihan rakkuloilla jo. Mikä haistetat on? Se on vapaus. Mutta kohta me safkataan kyllä hyvin. Kannatko mut vielä räppärissä? Voin kantaa. No niin, mennään. Tosiaan tuolla, vähän niinku vuoren solassa, ylhäällä tosin, niin siellä on Beneficio. Se näyttää aika mystiseltä. Se on niinku ainut paikka, mikä on ihan savussa. Tai ei savussa, pilvessä. Varmaan 2 eri tavalla. No moi. Tää sä vaan oot. Noniin, meillä on uusi Kostan Kurinen täällä mukana. Toi silleen, että hei, vedätkää, mä näytän teille, mihin te tuutte. Voit sä ohjaa meille, että mihin meidän kannattaa mennä? Vähän se alkaa kattoo, että missäköhän mä nyt taas on. Näyttää kyllä pahalta. Ei ole ennen ollut tämmösiä aitoja täällä. En tiedä mitä on kaupunki tullut tänne tekemään. Toivottavasti täällä nyt on vielä jonkunnäköinen kommuni asumassa. Ollaan täällä metässä. Ollaan täällä näin. Ja mä nukun vielä silleen niinku näin päin. Tosiaan löydettiin nyt meidän tämän illan spotti. Nyt tässä on vielä vähän valmistelua ennen kuin leiri on valmis ja sit voi alkaa ottaa iisisti ja syödä vähän iltapalaa ja ehkä käydä jossain seikkailemaan, mutta tultiin kyllä ihan sopivaa aikaa, että alkaa jo aika pimeä tuolla. Täällä on hullut bileet täällä Beneficiossa. Meitsi kävi just tuolla puskas paskalla. Ollaan tässä menossa nukkumaan ja tänne tuli 2 niinku kissa- ja koirakaverusta. Onko täällä ollut kilttejä eläimiä? Niin, otetaan siitä. Täällä ollaan mukavana. Aika vilponen ilma, mutta mulla on kyllä varmaan 5 kerrosta nyt päällä, että mulla on lämmin, koska mulla on joku 50 kerrosta päällä. Anyways, nyt on aika mennä nukkumaan. Katellaan huomenna. Kauniita unia. Tiedätkö kuinka kylmä meillä tulee sitä kasvaa? Niin. Tulikin vähän parempi sää sitten. Tälleen olen nukkumassa tässä riippukeinus. Mikä MP-rudi? Sataa vittu valko. En tiedä, saattaa olla vähän rakeita. Kyllä valittiin hyvä päivä. Ei vittu, mä menen piiloon. Ja sun rinkka. Mä en uskalla katsoa. Mun rinkka on ihan liittyvää. Noniin, uuteen paikkaan selvitty myrskystä. Kaikki ihan litimärkiä. Tultiin tänne yhteisötiipiiseen. Täällä on ollut pikku kekkerit vissiin. Tästä te näette kuinka paljon täällä vettä. Riippumaton ihan märkä, makupussi litimärkä, rinkka litimärkä. Itse, ekat kerrokset puolimärkiä ja... Ei nyt mitenkään överisti. Mä siis astuin johonkin vitu 10 lätäkköä näillä paskalenkkareilla ja... Joo, edelleen sataa. Säätiedotuksen mukaan 3 asti sataa yöllä. Kello on nyt joku 11. Meillä on hyvä fiilis, eiks niin? Ihan vittu hyvä, ei hyvästi. Ja arvo mitä, huomenakin sataa. Sitten siirryttiinkin mandariinien popsimiseen, kun ei oikein muutakaan ole. Se olisi jotain dopamiinia tähän hetkeen. Jep. Täällä sitä epätoivoisesti kuivataan makualustaan nenäliinoilla. Juu, mä tätä kyllä vähän saanut tästä ihan kuitenkin. Kato, Mm. tää vertaa. Sitä ei ehkä kamerassa näin, mutta... On tässä niinku edistytty. Kyllä täällä vähän jotenkin tuoksahtaa joku 5 eri ruokaa, jotka on ollut tässä 2 tuntia. Nyt tulee hetken rauhoittuminen täällä hippikommunissa. Se on tosi paljon meidän valintoja täällä. Pitäis olla jotain millä heittää tähän vähän settiin ja... Noniin, uusi yritys käynnissä. Riippumatot on vieläkin ihan märkiä, mutta pakko saada unta. Kyllä tää tästä. Tää ei.
Mikä vittu mytty täällä? Mä oon ihan märkänä. Mun silmät ei auki ja on kostunut kiinni. Koira tuli mestoille taas. Nyt jumalauta. Mä morjesta vaan maailmalla. Tää vamppi herätti mut, kun mä sain vihdoin unta. Niin vittu 9 aamua. 8. Kello on kyllä kohta 9. Just kun saatiin vähän lämpöä tänne systeemiin, vähän unta. Sieltä se aurinko vihdoin nousee. Ei tarvii heti laittaa mitään vitun kameraa päälle, saatana. Tarviihan. Eikä tarvii. Tää pitää kuvaa teet sä extreme tunnelmia. Noniin, mä en nyt jaksa vittu. Aurinko paistaa. Aurinko paistaa vihdoin. Ei oo vieläkään niinku mikään paras olo, mut vois lähteä kohta vähän liikkeelle. Ai. Siihen aamuin niin tossa vois virkistäytyä. Aurinko paistaa. Kostankuriset matkassa. Matka jatkuu. Tässä me juostiin eilen yöllä. Täällä meni polulla semmonen kiva puro, minkä päällä mä sitten juoksin, kun ei nähnyt mitään. Niin sen takia me ollaan nyt kaikki märkänä ja kärsin siitä sitten loppupäivän. Mut eiköhän ne tässä kuiva kuule pikkusen. Kyllä. Juu. Täällä on sitten tällainen pieni niin sanottu uima-allas. Täältähän me viimeksi silloin haettiin juomuvedet tuolta suoraan kalliosta. Tuolla taitaa lukea Take water from here. Siinä on jonkun tommonen hieno teltta ja tuolla tommonen puurakennus. Se on nätti. Seikkailuhetket. Täällä me ei olla ennen käytykään. Tuolla on muutama paneeli. Mitenköhän toi äijä on saanut noin paneelit tonne? Täältä näkyy itse asiassa erittäin hyvin ja tuolla teltassa me oltiin viime yön. Oli muuten aika karu tolta. Niin tää asutus leveää vissiin aika pitkälle kanssa, että mehän ollaan vaan menty näitä pääreittejä täällä ja vähän menty minne nyt ollaan kävelty, mutta tähän jatkuu tonne päin vuorille ja sitten vissiin tonne ja tänne ja täällä on aika yllättävän paljon ympäriinsä asutusta. Joo, mä oon kartastakin kattonut, niin tää on aika täynnä. Me ollaan aina oltu vaan täällä alhaalla. Esimerkiksi tosta näkyy toi kahvila. Joo. Siinä on tehty tommonen ulkoterassi. Siellä pystyy luultavasti tilata jotain pieniä juotavia niin kuin ihan muutamalla eurolla. Ja sit on shisha-kahvila ja kirjasto löytyy. Sitten on oma leipomo täällä, missä sitten tehdään päivittäin leipää. Täällä niin oikeasti on aikamoinen pieni yhteiskunta, että kaikki auttaa toisiaan ja täällä vaan eletään niin kuin vanha-aikaisesti. Tää paikkahan on perustettu joskus 90-luvulla muutaman eri hipin toimesta. 2000-luvulla tää on varmaan yleistynyt tää paikka. Mä luin, että about 2011 nämä hipit sai vähän niin kuin tän ihan laillisesti haltuun tän alueen. Ne oli ostanut siis kai tän paikan ja sitä ennen niillä oli ollut aika paljon eripuraa poliisien kanssa ja ne oli täällä käynyt tosi usein häätämässä tai yrittämässä häätää näitä asukkaita pois täältä, mutta nykyään tilanne on eri ja ei täällä kyllä asiat ole muuttunut silleen viime näkemästä, eikä tässä vuosien varrella oikeastaan, paitsi nyt toi alaparkkipaikka tuolla. Siinä oli ennen vähän semmoista rähjäisempää porukkaa, ne tykkäs bilettää, dokata, tapella ja vetää kamaani. Ja niillä oli semmoset aika rähjäiset asuntoautoasutukset siellä, niin sen nyt valtio on siitä puoliksi heivannut pois, koska ne haluaa suojella siinä sitä vieressä menevää jokea ja nyt ne aikoo istuttaa siihen kaiken maailman kasveja ja puita, joka on itse asiassa ihan hyvä asia, mutta ei ole siis tapahtunut mitään suurempia muutoksia täällä. Kun saatiin netin kautta semmonen tieto, että täällä olisi jotain ehkä tapahtunut, mutta se oli ehkä tuohon parkkipaikkaan liittyvää vaan ja nyt täällä näyttää asiat pyörivän ihan normaalisti, mutta nyt jatketaan matkaa. Eteenpäin. Ja tuolla on ihan oma futiskenttä ja näkee tommonen iso nuotioaluekin ja tuolla kasvatellaan myös kaikkea. Tää on kunnon tämmönen jungle. Joo. Mitä hei? Kesken tätä polkua tultiin tänne vaihtaa vaatteita. Täällä on jo vähän tämmösiä hienompia taloja. Eihän rappusetkin. Morjesta. Tää nyt sataa vähän vettä, mutta kivan näköisiä talojakin. Ja alkaa olla vähän semmoista, että on niinku panostettu oikeesti
asumiseen. Tänne vissiin pääsee ihan autollakin jo. Joo, tää menee jo autotie, niin näyttää hyvältä, että päästään hyvin pois täältä. Tässä voi miettiä elämän päätöksiä, upeita maisemia. Tosin nyt on kaikki vähän kuollutta, mutta kesällä uusiksi, niin tää on kyllä ihan eri mesta silloin. Ja meitsillä on vähän runtuset vaatteet nyt. Hiukset on miten on ja vieläkin haisee toi eilinen teltta, missä yövyttiin ja vähän soiteltiin kitaraa sun muuta. Jahas. Täältä löytyy kuuluisa San Pedro 2. Tietäjät tietää. Okei, täällä on jotain tällaista. Jotain puutarhaa ja maatemppeliä. Ja... Jos te haluatte, niin me käydään kyllä oikeesti kiipeä toi Manner-Espanjan korkea vuori. Se ei oo haaste eikä mikään, jos on kontentin arvoinen video. Niin... Kommentoi tähän videoon, jos haluat nähdä video sieltä. Nyt jatketaan matkaa. Tää on ensimmäinen autotie 4 viikkoa. On sää ja tälleen. On vähän tämmönen myrsky. On ihan kivan näköinen Heaven Gate. Tää on oikeesti aivan se. Eli pois täältä. Ne. Bye bye. Tsekkaa vielä loppuklipit ja loppuasiat tästä. No niin, morjesta vaan kaikille. Haluaisin tähän loppuun vielä sanoa, että kuten ehkä huomasitte, video ei mennyt ihan niin kuin mitä me aluksi tää kuviteltiin. Tuli tietty vähän mutkia matkaan ja suunnitelmat muuttu matkan varrella. Alkuperäinen ideahan oli vähän erilainen, että kuvataan enemmän just elämää tuolta kommunista. Näytetään tarkemmin minkälaista elämä siellä on ja minkälaista porukkaa siellä ylipäätään asuu. Kuten näitte, ei oltu ihan varustuksen puolesta varauduttu, eikä edes viitetty säätiedotusta katsoa ennen kuin lähdettiin pelkkien riippumattojen varas matkaan. Niin tästä nyt tuli vähän mitä tuli. Paljon tosiaan jäi vielä näkemättä ja näyttämättä, joten jos teitä kiinnostaa, niin ehkä sitten ensi kesänä uusiksi. Toivottavasti tekin nautitte meidän sekoilusta ja tietty jos piditte, niin oltais erittäin kiitollisia, jos jaksat jättää tähän videon tykkäyksen ja laitatte ainakin meidän kanavan tilaukseen. Nimittäin mä voin luvata, että tää on vasta meidän alkuun ja ideat ei tästä muuta kuin kehity isommaksi ja paremmaksi. Vielä on tietenkin paljon kehittämistä, halutaan vielä panostaa paljon tuohon itse laatuun, editointiin ja etenkin myös videoideoihin. Totta kai aina sen, mitä vaan meidän rajattu aika ja budjetti sallii. Mutta teidän tuella se totta kai mahdollistuu joku päivä. Ja jos pysytte meidän mukana, niin lupaan, että ette tule pettymään. Nimittäin iso juttu on mielessä ja katsotaan minne päin maailmaa vielä päästään. Ja ihan viimeisenä, heittäkää myös kommenttia, mitä olette tästä ekasta videosta mieltä. Oliko ihan perseestä? Haluatteko nähdä lisää just tästä Benefisiosta ensi kerralla? Vai mitä sit haluatte nähdä meistä seuraavaksi? Ei tässä muuta. Nähdään sitten ensi reissussa. Adios! Siinä on Orgiva. Ja tuolla on vuoren huipulla skidisti lunta. Mitä? Siellä menee lumihaja. Aika nätin näköistä. Täällä on lunta vai? Vitus mä oon. Mulla maistuu vieläkin toi teltta mun suussa. Mitä hemmettiä sä teet? Mä leikin täällä. Näkökahvilla. Me ollaan täällä Desos menossa Granadaan. Ei mulla muut kuin et väsyttää ihan perkeleesti ja se on moi. Oli tosi rankka loppureissu. Busseissa aika hyvin noin loppu. No, ei mitään muuta kuin kiitos, että olette kattonut tän videon ja toivottavasti nähdään ensi videossa. Ei muuta kuin kiitos ja näkemiin.